Minä järjestän teille henkisiä orgasmeja. Mutta vain henkisiä tällä kertaa, ei fyysisiä. Ei sitä näin keikalla passa, tietenkään. Joo, minä ensinnäkin esittelen itteni vähän tarkemmin tuossa, kun minä orkesterin nimeltä Pärnäset. Pärnäset korjaamoon meidän lempilauseemme. Senpä takia me olemme Pärnäsen orkesterin nimellä liikkeellä, vaikka sessio oli lukikin tulla toisessa mainoksessa. Minä olen Jope Ruonansuu, minä olen imitaattori Kemistä. Ja olen syntynyt siellä Kemissä vuonna 1900. Piip! Sieltä on sensuuri päälle, kun minä en ihan tarkkaan tiedä, milloin minä olen siellä syntynyt. Minä kerran yritin äidiltä kysyä, että äiti kulta, milloin minua on syntynyt. Äiti sanoi, että ei, en voi millään niin vanhoja juttuja muistaa, että kyllä sitä on ainakin yli 20 vuotta, kun minä olen syntynyt. Siinä huoneessa, missä minä synnyin, siellä ei ollut ketään. Oli vaan lappu poivana, että läskisoosia on kattilassa, syö pois. Ja jos minua katsoi, niin te olette epäillä, että ne on tosi homma. Kuten huomaatte, minulla on pitkä matka selkärangasta tänne navan puolelle. Tarkoittaa sitä, että mä oon aika lihava. Mutta se on helkkari hyvä meillä miehillä, että maha on iso maha. Se on sen takia hyvä, että erottaa selkäkivun nälästä. Tarpeeksi pitkä matka, kun on tosiaan tuota selkärangasta napaa, niin sen huomaa helposti, kumpi on kyseessä. Ainoa huono puoli tästä mahasta oli 2 viikkoa. Mulla pari viikkoa sitten tuolla Kemissä, tuon tyttöystävän päässä sanomaan, että voi helvetti, se on taas liho. Minä en kysy, että no miten niin mukaan? No kun sä kylkeen käännetti sun napaa, eli kuin mihin. Mutta se on enempi taas sitten tyttöystävän ongelma. Meillä on toisaalta helvetin hyvät välit. Nytkin on 260-kinsa. Ihan mukavasti toimii hänen kanssa systeemit, ei siinä mitään. Minä en tullut tänne kehomaan tyttöystävääni. Ystäviäni, timpeli-pompeli sattuu häntä pikkulitsauksena sanotaan. Minä tulin ihan muista asioista puhumaan tänne mukavaan juhlatilaisuuteen, jonne on iloksemme saapunut näinkin runsaasti ihmisiä. Tämä on tosiaan mukava todeta, että täällä on tupaa täynnä. Se on hieno juttu. Minä olen tullut tuomaan tänne muutamalaisia vieraita, koska minä en tohi yksin lähteä enkä edes bändin kanssa keikalle. Minulla pitää olla aina vähän enempi seuraa matkassa. Tällä kertaa mulla on muutamalaisia poliitikoita ynnä muita tuttuja ihmisiä meille suomalaisille. Veikko Vennamo on tässä poliittisessa jonossa ensimmäisenä. Veikko Vennamo, mitä tykkäätte olla tänä päivänä Sodankylässä? Minä haluan sanoa teille rehellisesti, että me emme ole tänne tulleet meidän Pekan kanssa hakemaan SMP:n lisäkannatusta. Me olemme rehellisesti meidän Pekan kanssa täällä pelti kiinni! Jaha. Mitä sanoo Pekka Vennamo tuohon? No jos isä sanoo, että pelti on kiinni, niin se myös on. Jaha. Suomen Pankin entinen pääjohtaja Sahti, korjaan Ahti Karjalainen. Mitenkäs teillä on päivä lähtenyt käyntiin? Jaha, se ei vähän. Ei se enempää täällä. Täällähän on oma alku täällä Sodankylässä, kyllä se toimii niin. Meillä on myös sitten pari vasemmistovierasta. Ensimmäinen heistä on Elina Alenius. Mitäs teille kuuluu? Saatko lähettää terveisiä? No saa. No, terveisiä. Sinne meni mukavasti Elina Aleniuksen. Terveisiä. Meillä on toinenkin vasemmistovieras. Hän on Aarne Saarinen. Mitäs teille kuuluu? Oho, no minä lähdin käymään täällä Sodankylässä siitä syystä, että minä ostaisin tältä itselleni uuden auton. Jaha, mikäs auto on mielessä? On mielessä olis tämä Lada Samara GLSi. Jaha, mikä se on se GLSi siellä lopussa? No se on se kalapa noitun lista sivusta irti. Sitten meillä on myös täällä Suomen tasavallan istuva presidentti Mauno Koivisto. Millä tuntuu olla istuva pressa? Kysin ihan sukkealta. Tuntuu olla istuva pressa, mutta kyllä mieluummin tekee töitä silloin kun seisoo. Jaha. Samahan se on meillä kaikilla varmasti. Sitten suinkaan kaikki meidän vieraat eivät ole näitä. Jani Väyrynen jäi totta kai pois tosta. Ja Paavo Väyrynen, te olette sanonut joskus aikoina, että Johannes Virolainen on hankala mies. En minä sitä tarkoita. Meillä ei yleensäkään keskustapuolessa koskaan tarkoita sitä, mitä ne sanotaan. Emmekä me myöskään koskaan sano sitä, mitä ne tarkoittaa keskustapuolella. No Johannes Virolainen, pitääkö tuo paikkansa? Ei puhu mitään. No, mikäs nyt? Mä en ole sanonut niin, että ei nykyään saa kommentoida. No mutta Johannes Virolainen, kertokaa sitten jotakin muuta. No hyvä, jos sä väkisin haluat, niin voimme kertoa, Viru. Semmoisen tapauksen, kun minä kerran täytin minun omaa henkilökohtaista veroilmoitusta. Peru, kun siinä lapossa kysyttiin minun aviosuhetta. Eihän minä peru tiedä, mitä minä laitan siihen.
Me huusitte kuulehaseen köyllekin, mitäs me paa tähän? Kun ne kysyy, mihin on aviosuhetta. Köyllekin sanoo, että pistä vaan rehellisesti, niin kuin asia on. 2 kertaa päivässä. Tämmösiä vieraita meillä täällä Phoenixiin täällä. Upseerikerholla kyllä se on ihmeellistä, että tänne mahtuu kaikenlaista karvasta väkeä. Spede Pasanatus kertoo joku vitsi, tää menee muuten niin vakavaksi, että me joutaan poliittityön kuuntelemaan tässä. Spede, olepa hyvä. Ehkä pitäisi vaan yksi vitsi kertoo vaan. Voi rähmä. On se ihmeellistä, että aina kun tulee niin kuin pohjoiseen, pitää aina kertoa vitsi. No, eipä se mitään, niin se kerrotaan, mutta semmoinen vitsi, että niin kuin varmasti siellä... Voi rähmä. Nimittäin minun iso äiti tässä pari viikkoa sitten meni niin kuin tohtorin tykö ja kysyi, että miten se ohjelman tohtori, kun onkohan mensu teko vikaa? Nimittäin pissa tulee joka aamu tasaan kello 6. No, tohtori tuumasi, että mitäpä ihmeestä siinä nyt on. Mun mielestä tässä mitään ihmeestä olekaan, mutta kun mä herrän vasta kello 7. Spedellä on varmaan joku vieras matkassa. No, pyydetään tämän meidän ikioma Nasse sitä ja tervetuloa. No hei taas kaikki pikku palvelu! No niin hei! Siis tää on erittäin kauhean rasoinen päivä, mitä ei ole tänä hei. Sen takia tuo baari toimii perkeleeni hei. No niin hei taas pikku palvelu hei! Tämmöstä. No nämä kaikki äänethän meillä on tottakai tuttuja radio- ja TV-välityksellä, eiks niin? Oonhan mäkin TV-sä ollut monta kertaa, kyllä sen tiedätte. Ainakin Viemäri TV-sä näytit tissua. Ihanasti. Se meni helvetin hyvin minun TV-keikka sen takia, että ainakin Kemissä TV-myynti kasvoi kovasti. Anottikin myy omansa. Mä lasken tämän kitarani maahan. No radio taas on luku sinänsä. Eihän tänä päivänä mieti mitään muuta kuin Lapin radio ja Elvis-osastoa, eiks niin? Tippelipom. Taas tulla pientä piilomainota tässä. Kuinka moni kuuntelee Elvis-osastoa radiosta? Onhan teitä 2. Jumala. Voi helppo. No ennen vanhaa kuitenkin 50-luvulla, kun radio kuunneltiin, sehän oli semmonen tämän mittainen laatikko, eiks ollut semmonen. Ekana piste, kun väännettiin, se lähti käyntiin ikään kuin. Toinen nappi haettiin sitten niitä asemia kohdalla. Minä muistan vuonna 58 tai jotain kuluttua. Suomen Yleisradio, Finlandsprogram, Radio ja Holmenkollen. Nyt sieltä on maaliin saapumassa meidän Siiri Rantanen. Siiri tulee todella kovaa vauhtia. Siiri tulee niin nojaa, että sauvat notkuu, sukset notkuu ja persukset notkuu. Kaikki notkuu, kun meidän Siiri lähestyy maalia tulemaan todella kovaa vauhtia. Siiri hiihtää siinä 3 parhaan joukossa. Ensimmäisenä hiihtää siinä Espanjan kaunis tyttö Paniskus Aiski. Ja hänen perässään Neuvostoliiton vielä kauniimpi tyttö Tatjana Rakopaljana. Mutta nyt siinä kiilaa meidän Siiri ykkösen. Onko tuo meidän Siiri Antelmas kiikari? Ei saatana aina toinen, tämä oli tyhjyy. Se oli sitä aikaa. Sitä aikaa se. Sitä aikaa se, joo. Nykyään radio on vähän erilainen. On olemassa nämä Radio City Sittanit ja Radio Suomi Mafiat ja nämä tämmöiset. Paitsi tänä aamuna kuuluu vielä ihan semmoinen mukava uutinen radiosta, kun sitten tasan kello 6 auki kuuntelee. Että hyvät kuulijat, kello on 6. Nimipäiväiset tänään viettivät Pekka ja Petkä. Ja ortodoksin kalenterin mukaan Matti ja Tettu. Tällainen ihana lämmin herätys mulla on. Sen moista. Kyllähän me tosiaan, loppujen suomalaiset tunnetaan niin radiosta ja TV:stä aika hirveästi ihmisiä, koska nehän luo sitä ihmisten julkisuutta, joka meille on hyvin tuttua. Toisaalta vaikka ihminen on tuttu hänen äänensä, välttämättä silti ei ole ihmiset kaikille kovin tuttu, eiks niin? Eihän kaikki muista Matti Nykäsen ääntäkään, vaikka se on tämmönen, että sanotaanko näin, että toi eka hyppy oli ihan hyvä, mut sit mä huomasin, että mulla on sukset jäänyt kotiin. Esimerkiksi jotain tämmöstä saattaa olla. Tai sitten me muistan erittäin hyvin TV:stä Ensio Itkonen ja Hannu Karpo, eiks niin? Kerran mä tulin tulossa tänä päin keikalle erään muusikkoystäväni kanssa. Kuten tiedätte, mä oon kauhean muusikko, mä en sota kaikkia. Säkki Pilli oli ensimmäinen soitin.
Helppoko säkki tossa ja pilli tuolla? No niin. Se siitä, mutta tuota, että kuitenkin... Ensko ja Hanskimo tuossa pysäytti perhana tienposkassa ja Hannu Karpo kysyi, että teittekö mielestäni aivan oikein, kun ajoitte yli nopeuttua 60 rajoja? Kuule, en, Hanski, mulla on vähän keikalle kiire, että pasa käännessä kamera. Tehtiin, saatana äkkiä. Tuli ensi jo itkonen se kaljopainemies. No heipä taas läskiposki. Mies täällä vaan ajelle yli nopeutta ja on niin helkkarin kännissäkin kyllä. Kauheeta tätä laita. Suomalla ei sitten ymmärrä, kuinka se on kauheita ja hirveen kauheen, kamalan kauheita, kun nää rattijuopot törttöilee siellä sodan kyllä upsyrikellä. Kauheita te tällä. Semmosta. Ja tämä ensi on ihan hyvä tyyppi. Minä voisin ottaa tuon tyttöystäväni. Niin tuo kitara, mä en nimitä tyttöystäväksi, koska on saman näköinen. Pitkä kauli ja leviä perveeri. Aina päällä, kun menee sitä kulettelemaan. Niin no se 50-luvun radio kiinnostaa sen verran vielä, että sitähän kuultiin erilaisia laulajia, niin totta kai ihan erilaisia kuin mitä nykyjään, eiks niin? Ne on ihan... Kun sanon hei, enää kun tuohon rosaika, yksi sana on mielessä. Tuo suuri lemmen taika, Leila, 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 lempi ystäväni. Leila, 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 kautaikaisäilät on sydämessäni. Oon sua lempinyt takaa, eiku salaa, aisa tuo mieleen palaa. Leila, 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 sävel soi syö. Se oli Jori Malmsteen ja ihan selvästi joltain vuorolta. Mutta 50-luvulta kuitenkin. Tämä seuraava pätkä on myös. En päivääkään vaihtaisi pois. Ei toisi kun laulunne sois. Voi perkele, tämä meni liian matala. Joo, terveisiä vanhelle urheiluseuraa. Niin, mitäs muuta 50-luvulla? No tuo äskeinen. Rekin pojaks ennen kuin mua maailmalle pisti. Ja sanoi, jotta sieltä tuo rikka helleristi. Kylmässä mua leimas. Rikka helleristi. Nahintaan sikat hakuvat ja laiskanaan ne pitää. Vaikka rekin poika tekis kerrassansa mitään. Kylmässä mua leimas. Kerrassansa mitään. Tippuri vaaraan. Ei oo. Mitäs se 60-luku toista Suomessa? Mitä silloin tehtiin? Tai kuunneltiin? Istuin naiseni kanssa eduskuntatalon puistossa. Suutelimme, mutta emme menneet sen pidemmälle. Esimerkiksi tämä Jussi Raittinenhan oli kova poika jo silloin. Vielä teemme ole pärsit omistaa, kun on tehnyt meille tienoin surkena. Tehkää uus, kantatie 66, jää! Esimerkiksi tai sitten mitäs vielä Kari Kuhuva. Vanha pelarkuunia, näin kukkii mummon akkunalla ja akkunan alla. Laulaa katulauina ja... Esimerkkinä mainittakoon. Mitäs mulla tuli... No nuori Irvin Goodmanin, sitä tuossa kuultiin jo äsken tuossa Bändisitin aikana. 70-luvun alku. Jukka Kuoppamäki, hyi helvetti. Siinä oli Jukka Kuoppamäki. Käden. Ei se ollut ihan sen. Joskus menee paremmin. Joskus menee heikommin. Joskus perin hevisin, joskus perin voitinkin. Lapin kultaa taika kunniaa, taika koskin porlaavaa. Mulle kelpaa molemmat. Yes. Kukas tämä tämmönen sitten? No juuri se tieto. Yksinäisyys ylemmissä, joskus
kasvattaa hahmon ihmisen. Tiedän mitä haluan, tiedän mitä vähän kykenen. Ei tule tippaseni mä ehdän. Tuomari Nurmio teki 78, mahtavaa. Jossa maassa kuin A-Karjala, ne tyhjät lasit. Kolme gay poita Ratsasta hevosilla kaupungistatun. Kaksi miehistä hymyilee, mutta kolmannella on housussa. Hän ei oo oikea gay boy. Niit ystävät tähälle sanoi vaan ei. Hän ei oo aika keipyä. Naista ei voi säädä mielestään. No ei tietenkään se voi olla oikeassa naista. Se on aika väärä semmoinen. Sitten 80-luvun alussa Pelle Miljoona hyvissä. Kaikkea se leipä elättää. Kokeillaan. Sisko tahtoi sinä jakaa katsas tänne yö. Sinä liitaa yö. Maailma on totta, oh, maailma on rotta. Joo, tää on vähän vaikea tällä tavalla. Ymmärtää. Toisessa syksyn hän kirkavoitti syksyn sävelen kappaleella kakan pyyhin pyllystäni pois. Ole piirillä heikkuun aamussa vastaan. Anna paperia mua paskattaa. Syytä kaikkea. Naisia on hirveen vaikea meidän miesten imitoida, koska meillä miehillä on erilaiset äänihuulet kuin naisilla. Mutta nyt on Suomessa kaksi semmoista kovaa tyttöä, joita minä pystyn imitoimaan. Kikka ja Kata Kärkkä. Tämä on Kikka ja tämä on Kata. Toisinpäin Kakka ja Kita. No. Myöskään kaikki imitoitavat äänet ei välttämättä tarvitse olla ihmisten ääni. Nehän voi olla vaikka Jumalan ääni. 50-luvulla Juna oli sellainen... Se oli piirtein.
Nykyään se on tämmönen. Tyyppi osittaa, kun sanat menee aina hukkaan. Tässä tulee hermonen rölli. Ammulla lahkeessa pölli. Eikö mettä se tölli? Sitä minä heiluttelen. Eikö sieltä minä hiippailen? Naisia säikyttelen. Tilipitäppi. Naisia säikyttelen. Mulla saatte niin kantaa. Perhana suona in mano, lasatemi cantare. Olen ruotsalainen. Hyvin saatana, eihän täällä ole ruotsalaisia. Pratani svenska, va? Vaikka kuinka paljon Stukholman murretta, niin ei kukaan myönnä. Minä olin nimittäin kerran siellä töissä, sillä mä sen murteen oon oppinutkin. Poraamassa oli semmoista asfalttipihaa rikki, semmoista tärryporaa. Tommonen ääni lähti sitä porakoneesta, kun menee sinne. Porailin menemään siellä. Joka aamu, kun kello oli 59, tulee sinne poika siitä. No hei! Sä vaan poika poraat ja poraat. Voi helvetin kuulostusta. Joka aamu. Kahden viikon tuulesta tuli aina. No hei! Sä vaan poraat ja poraat niin. Viimeisenä aamuna minä suutuin sille, että nyt jos sinut lähdet käläppimään, niin minä otan tämän poran ja pukkaan sen sinun perseesi. Sä vaan aina lupaat ja lupaat! Heinäs tuossa unohtua hyvin tärkeä mies Suomen musiikkimaista, Jaakko Teppo. Siinähän mua Remppäisen Veikon kanssa istuin, mä joen varressa myö kahtelin, mä siinä kun jokkeen pitkin uiskentelua käytetty ehkäisyväline. Tuli Ryynäsen Topi paikalle ja tuumasta, kyllä sinä mies tuossa lähti nuorena mereen. Meitillä siellä ruikon perällä, siellä on muitakin hyviä tyyppejä kuin minä. Meidän iso äiti, hän tuntuu pelaavan sallaa sököä meidän kylän pastorin kanssa. Tämä kävi ilmi sillä tavalla, että kun mummo sattui nukahtamaan kirkon penkille, tuli kolehti haavin kohdalla, niin mummo tuumasta näin köyhän sököönä. Hän ruppee ennen pottia korottelemaan. Sen naapurin Mirjasta, jolla hiusmuotio oli lintukirjasta. Siitäpä syöksyin mä suihkuun vaan, etusormen työnsin pistolasiaan. Kukka pystyssä tunnin mä diskoon hikiseen, tyttäret rutes hikiseen. Ettei tykätämme tuollosista torvista, jolle toisessa korvassa on korvista. Lääkärissä uhkasivat ja korvalehteni puhkasivat. Piätteeksi kärsimysnäytelmän ne tunkin renkaan reikääni märkivään. Tukka pystyssä tunnin tuos disko hikiseen, tyttäret rupes hikiseen. Että tuommoiset pojat ne on kuivia, jollei toisessa vilkassa ohuivia. Sa-sa-sa. Niin. Jaakko Teppo on huumorin kuva ammattilainen ja laulo hommansa myöskin ihan kovimpia hemmoja. Jaakko Teppo on hieman minua vanhempi, minäkään nyt en kovin vanha vielä itse asiassa ole. Te saa olla perumaan pikkuhiljaa puheita, niin mikään vanha mies, kyllä missään nimessä, vaikka saatan näyttää sitä. Ja tossa vaiheessa, kun mä sanoin, että kalja ja kossu kelepaa, niin ei varmaan muuten kelepaa. Nyt kelepaa vaan ainoastaan valkoviini, mä oon saanut 11 kiloa puolettua vuoden aikana tai aivan ihana olla nyt. Ei ole kauhean läski. Läski vielä, mutta ei niin kauhean läski. No se sitten näistä vanhoista miehistä. Minun isoisä ainakin on aika lupsakka esimerkki vanhasta miehistä. 85-vuotias mies. Elikkä 5 vuotta sitten mä palettiin 80, totta kai, eikö niin? Olin siellä papan juhlissa, papan 80 synttäreillä ja kysyin, että pappa, mitäs tuntuu täyttää 80? Tuo helvetti, minä tiedän, että tämä on ensimmäinen kerta. Jaha. Muistaako pappa sen, kun pappa täytti 70? No, kyllä minä sen muistan, kun oli kärpäsiä niin älyttömästi ja aurinko paistoi niitä hikiä. Pappa, hei.
sun synttäretähän joudutaan tammikuun toinen päivä yleensä, että mites tää nyt tämmönen. Ajaa, mä muistan väärin, se oli silloin, kun menettiin 60. Toissa lauantaina pappa istui Kemissä siinä omassa rannassaan, Tällinrannassa, kattelin maailmanmenoa sinne merelle päin. Mulla oli vapaa ilta ja mulla tuli hiassa tosiaan pullon valkoviiniä. Ihan täys korkkaamaton. Meni papan viereen sinne, istui sinne rantaan ja pullo auki. Annoin papalle, pappahan veti sen melkein yhden ryhmän koko pullon. Anto vajaan pullon mulle takas, ton verran enää oli siellä. Minä en kysytä, milloin se pappa on viimeksi ottanut niinku miestä väkevämpää? Se oli joskus 19 ja 45 tai 6, kun hän lähdään valehtele sitä millään niin kauan. No helvetti, paljonko se kello nyt mukaan? Viimeisen päälle, papparainen. Nämä on mukavia miehiä. Nuorempana hirviä ketunpyytäjä, se oli aivan mahdoton käymään kettumettällä. Se saattoi aamulla lähteä aamun yöstä ja tulla yöllä takas. Mummo kysyi aina, että tuliko sitä kettua? No kyllä se tuli, mutta oli se piru niin viekas, että vielä kuollessakin näytteli naapurin pystykorvaan. Joupa se juu. Tämmönen tapaus. En minä sillä kato kello, että meillä nyt ostaa tässä kiirettä mihinkään. Palaamisen maailmassa. Mulla on aika omituinen suku, täytyy myöntää tuolla Kemissä. Velipoika on täys hullu. Kolmatta kertaa menin naimisiin nyt juhannuksena. Sehän piti kikuttaa Helsinkiin viettämään hääyöllä. Hesperiaan 7. kerroksen. Sai uuden vaimonsa kannettua kynnykseen yli, pisti oven lukkoon ja riisui itsensä ihan alasti omat vaatteet rullalle ja nakkasi ne ikkunasta ulos. Sinne kadulle suoraan, voitteko kuvitella? Uusi vaimo kysyi, miksei tuon teit? Ylipuka tuommoista tämän rakastelu, kun on päättynyt, niin kuule muoti on jo silloin vaihtunut. ei, näitä voi enää panna. Tämmönen tapaus. Joten iloisiin kuulemiin ja näkymätti niin mieleen juoman yhden valkoviinin tuonne. Backstagiin, niin kuin sanotaan siellä, minä hörppään valkoviiniä. Tulen takaisin jossain vaiheessa orkesterin myötä. Nyt on varmaan jotain muuta olemassa tiedossa. Kiitoksia iloisiin kuulemiin ja näkymätti niin. Moi.